Hyvä moottoriurheilun ja historian ystävä. Kiitämme sinua kiinnostuksestasi erästä Viron moottoriurheilun historian upeaa tapahtumaa kohtaan. On suuri ilo jakaa tarina, joka kertoo paitsi teknisestä taituruudesta ja urheilullisesta sitkeydestä, myös patrioottisesta ylpeydestä. Toivotamme mukavia kuunteluhetkiä ja unohtamatonta matkaa vuoteen 1936, jolloin virolaiset moottoripyöräilijät kirjoittivat itsensä historian kirjoihin Berliinin olympialaisten kunniaksi järjestetyssä kansainvälisessä moottoripyöräkokoontumisessa, jota kutsuttiin tähtiajoksi. Vuoden 1936 Berliinin olympialaiset olivat Virolle poikkeuksellisen menestyksekkäät. Painija Christian Palusalu voitti 2 kultametalia. Lisäksi Viro sai 2 hopeaa ja 3 pronssia. Mutta ennen olympialaisia Viro sai juhlia toistakin suurta saavutusta. Virolaiset voittivat ylivoimaisesti Berliinin olympialaisten kunniaksi järjestetyn kansainvälisen moottoripyöräilijöiden tähtiajon. Kilpailun järjestäjä oli kansainvälinen moottoripyöräkerhojen liitto. Virosta osallistui 14-henkinen joukkue, joka koostui parhaista moottoriurheilijoista. Joukkueen johtajana toimi Harry Bergman. Koko matkan ajoi mukana myös Viron tunnetuin naispuolinen moottoriurheilija Agnesa Koch-Männi. Tähtiajo rahoitettiin olympiarahastosta. Voittajia odotti suuri hopeinen kiertopalkinto. Pisteiden laskemisessa otettiin huomioon määränpäähän saapuneiden moottoripyörien määrä joukkueen kotimaassa sekä osallistujamaan pääkaupungin etäisyys Berliinistä. Maaliin Berliinin avusradalle piti saapua iltapäivällä 30. heinäkuuta. Joukkue starttasi 25. heinäkuuta 1936 aamulla kello 7.30 ja eteni säännöllisessä jonossa. Viimeisinä ajoivat sivuvaunupyörät, joissa olivat tohtori Kletski varusteineen ja mekaanikko Mannertin liikkuva korjausverstas. Edessä odotti lähes 2000 kilometrin matka Berliiniin. Ensimmäinen pysähdys tehtiin pieneksi virkistäytymiseksi Pärnussa Entla-teatterin edessä. Iltaan mennessä saavutettiin Pollin rajanylityspisteen kautta Riika. Matkalla oli pysähdyttävä useaan kertaan, koska renkaat pyrkivät rikkoutumaan ja tarvitsivat korjausta. Seuraavana aamuna suunnattiin Liettuan kautta Königsbergiin. Matkan pituus oli 380 kilometriä. Matka Liettuan läpi oli mielenpainuva. Tärisevät mukulakivikadut, humalaiset liettualaiset suurten hevoskärryjen kanssa, koirat tiellä, sade ja liukkaus. Illalla saavuttiin Tilsitiin ja ylitettiin Saksan raja. 120 kilometrin yöajo Königsbergiin oli 13 tuntia tiellä olleelle joukkueelle vaikea, mutta samalla unohtumattoman kaunis. Sattui myös yllättävä onnettomuus, kun yhteen edellä ajaneeseen pyörään törmäsi takaa tullut toinen pyörä. Moottoripyörät vaurioituivat ja niiden korjaamiseen kului pari tuntia. Kello oli jo yli keskiyön, kun väsyneet matkailijat vihdoin saapuvat Preussin pääkaupunkiin. Seuraavasta päivästä toivottiin lepopäivää, koska 2 päivässä oli ajettu 2/3 matkasta. Aamulla kävi kuitenkin ilmi, että lepopäivää ei tule. Königsbergin kontrollipisteen johtaja ilmoitti, että kierrettävänä on vielä useita kontrollipisteitä. Joka päivä vähintään 1 ja pisteiden välisen etäisyyden piti olla vähintään 250 kilometriä. Niinpä siis jatkettiin matkaa, seuraavana Stolpmünteen, sitten Lübeckiin. Viimeinen etappi kulki Grabowin, Pessinen ja Nauenen kautta Berliiniin. Tällä kertaa kaikki sujui hyvin. Moottoripyörät toimivat moitteettomasti ja ihmiset jaksoivat. Kun avusradan radiotorni lopulta nousi horisonttiin, oli ilo valtava. Kello oli 15.30, kun Viron joukkue saapui kohteeseensa moottorit pauhaten kansanjoukon tervehtimänä. Illalla ilmoitettiin ensimmäiset yhteenvedot. Viron joukkue voitti tähtiajon ylivoimaisesti saaden 15 727 pistettä. Toisen sijaan sai Luxemburg, joka sai 2610 pistettä.
Seuraavina olivat Latvia, Puola ja Alankomaat. Kuun 3. päivän illalla virolaisille luovutettiin kansainvälinen kiertopalkinto, joka oli suuri hopeinen pokaali marmorialustalla. Seuraavana aamuna aloitettiin kotimatka. Se osoittautui vaikeaksi. Koneet pettivät ja ajettiin liukkailla teillä kaatuen. Viron raja ylitettiin elokuun 7. päivänä puolilta päivin. Ensimmäinen suurempi pysähdys tehtiin taas Pärnussa Entlan edessä, jossa Viron moottoriurheiluseura tarjosi seurueille kunnon lounaan. Lopulta matkaajat saapuivat Sauelle, jossa heitä odotti upea vastaanotto. Monet tallinnalaiset olivat saapuneet moottoripyörillä ja autoilla tervehtimään matkaajia. Tielle oli rakennettu seppeleillä ja Viron lipuilla varustettu kunniaportti. Sauesta kulkue liikkui eteenpäin kohti Tallinnaa. Edessä tähtikilpailijat, takanaan puolustusvoimien orkesteriautoissa. Laikadulla ja sitä ympäröivillä kaduilla seuruetta tervehti tuhansien ihmisten joukko innostunein huudoin. Tämä oli eräänlainen lämmittelytapahtuma suurempien olympiasankareidemme kotiinpaluulle. Sydämellinen kiitos, hyvä kuulija. Toivomme, että pieni kurkistus Viron moottoriurheilun kultaiseen historiaan tarjosi uutta tietoa ja inspiraatiota. Viron tähtikilpailijoiden oman aikansa rohkeus ja yhteishenki ovat meille edelleenkin esimerkkinä niin tiellä matkatessa kuin elämässäkin. Toivotamme sinulle turvallista matkaa ja seikkailun halua, joka kannusti myös meidän motoristejamme ajamaan voittoon Euroopan halki. Tapaamisiin seuraavien tarinoiden parissa. Mikäli sinua kosketti motoristiamme historiallinen saavutus ja olet valmis tukemaan tämän upean voiton muistomerkin rakentamista, löydät verkkosivuiltamme tietoa siitä, kuinka voit osallistua tämän tapahtuman ikuistamiseen. Rohkeutta seikkailla.